Joo, tosiaan tässä vähän mökillä puuhommissa tänään ollut, niin tuohon vielä nyt jääkin ensi keväksi pienittävää sahailla ja halakoa sitten ensi keväänä, mutta nyt nuo mitkä nyt oli akuutteja, niin ei enää ensi talven yli viittinyt noita jättää. Kyllä. Tai tässä kummempia. Nämä kuvat ja nämä tunnelmat. Se on moro.